Heippa Marjatta. Heippa Elina. Ja viimeksi puhuttiinkin jo siitä, että myöskin venyttely on hirvittävän tärkeä. Pysyy vartalo notkeana. Ja nyt kun me tehdään näitä liikkeitä, jotka on siellä laitilla sanomissa aina joka viikko, joka tiistai ilmestyy, niin hyvä aloittaa lämmittelyllä ja sitten tekee sen liikkeen ja loppuun vielä pieni venyttely. Mutta jos ei nyt ihan aina muista, niin tämä asia kun jotain niistä vähän tekee, mutta hyvä kokonaisuus olisi tehdä tällä tavalla. Ja me venytetään tuo jalan takaosaa ojentamalla toinen jalka tuonne eteen ja lantiosta laitetaan suorana, taitetaan sinne eteenpäin ja yritetään mahdollisimman pitkälle taittaa ja venytys tuntuu tällä jalan takaosassa. Nämä kireät jalkojen takaosan lihakset saattaa usein aiheuttaa myöskin selkävaivoja ja selkäkipuja. Monet pääsis pelkästään selkäkivuista venyttelemällä hyvin jalkojen takaosia, koska näitä jalkalihaksia käytetään todella paljon. Noustaan välillä ylös ja vaihdetaan toinen jalka eteen. Sama juttu, venytetään sinne eteenpäin. Paljon kävellään, ollaan jaloilla, niin nämä kiristyy nämä lihakset. Hyvä jonkun aikaa venyttää ja juuri tuolla tavalla, että jos saa varpaista kiinni, niin voi ottaa kädellä. Jos ei saa, niin voi ottaa vaikka jonkun kaulahuivin ja sillä tavalla vetää itseä kohti, jos haluaa vähän tehostaa. Mutta tämäkin varmaan jo tuntuu. Tuntuu. Sitten noustaan ylös. Me ollaan venytetty näitä notkeiksi, niin venytetään reiden etuosaa. Ja tuolilla on helppo tehdä. Käännetään siitä toista jalkaa sinne taaksepäin. Ja sillä tavalla, ettei tuoli keikkaa, mutta sulla on tämmöinen tukeva puutuoli. Niin, niin tuolta nilkasta kiinni, niin tässä pitäisi tuntua venytys. Nämä kanssa kiristyy, tässä on iso lihas, niin helposti. Saatkin hyvin sieltä kiinni. Ja sitten tietysti toistetaan toinen puoli. Mutta ei tarvitse nyt tässä kohtaa tehdä. Mutta molemmat jalat. Saman. Selvä. Ja sitten noustaan ylös. Ja venytetään ensin noin kädet ylös kohti kattoa. Ja kallistetaan voittaa toisesta kädestä päin kiinni. Kallistetaan kylkeä venytykseen. Saadaan selkääkin sivutaivutusta. Ja toinen käsi. Sieltä kylki venytykseen. Tehdään vähän isompi liike. Viedään toinen käsi alas ja toinen ylös. Taivutetaan. Ihanasti venyy. Mukava aamu aloittaa aamuvoimistelulla. Ja noin. Ja hyvä, lasketaan kädet alas. Käytetään vähän tuolia vielä, Marjatta. Tämä on aika hyvä venyttely. Nosta molemmat kädet sinne tuolin päälle. Selkänojan päälle. Toivon vartaloa siitä eteenpäin. Ja aika hyvän venytyksen saat tonne selkään ja tänne yläselkään ja olkanivelillä ja koko käsien matkalle. Kyllä tuntuu. Ja varmaan venyy vielä vähän siellä jalkojen takaosissakin. Joo. Ja sieltä sitten rauhallisesti nouset, ettei maailma pimene ja siirret tuolin etuosan. Pyöräytä aina hyvin olkapäät ympäri. Senkin mä muistan sinun tunnelta, että aina jäi hyvä rytti. Hyvä. Hengitä sisään, pyöräytä kädet. Ja laske kädet alas ja tästä on hyvä lähteä sitten reippailemaan. Kiitos.